Täällähän ruuvari ja kuusiotolo avain, lottolappu, mun ajokengä. Niitä vaan etten. Late. No? Siinä on ollut sokka irti. Kaikki nuoruusmuistot tulvivat mieleeni, kun ajettiin Sierralla kohti lämmintä kesäyötä Kortsu valmiiksi munassa. Mutta toista se on nykyään. En tiedä, mikä siinä taas on mennyt sitten vähän oudosti, kun mä oon tuolla kotona onnistunut sotkeen kaikki asiat taas siihen malliin, ettei mulla on niinku käytännössä kotia. Ai. Kyllä tää on sen auton rakentamisen suola. Naisista on vaikea ymmärtää, että tommoselle kylmälle metallimöykylle pystyy antaa sitä aikaa tolkuttomasti ja kotona olisi lämmin sylimiseen. Tähän tulee sitten eteen iso talppitorvet. Tossako se sun vaihtoehto nyt on? Ja sitten liekin heittimet. Juha entisöi. Sitten mä mietin kaikkea Tinderiä ja kaikkea tämmöstä, niin transiittimies pistää toriin treffi-ilmoituksen, että ei nyt perkele mikä Tinderin lähetä. Kauneus on katoavaista ja rumuus sen kun lisääntyy. Härski tulostaa jotain.